Moi! Mua on jo kauan mietityttänyt, että mitä aivoissa fyysisesti tapahtuu, kun sä opit uutta kieltä. Minkä takia mä alan ymmärtää jotain kieltä, mitä mä opiskelen? Mä tutkin tätä asiaa ja löysin vastauksen tähän kysymykseen sekä lisää syitä, miksi oikeasti kannattaa opiskella kieliä myös aikuisena. Tutkijat on huomannut, että uuden kielen oppiminen kasvattaa aivojen kokoa, erityisesti niitä aivojen alueita, jotka toimii linkkinä sanojen ja niitä vastaavien käsitteiden välillä, tuottaa puhetta sekä tulkitsee kirjoitettua ja puhuttua kieltä. Näiden alueiden harmaa ja valkea aine, eli se, missä suurin osa hermosoluista ja niiden liitoskohdista sijaitsee, siis lisääntyy uutta kieltä opittaessa. Uuden kielen oppiminen vaatii paljon aivokapasiteettia, joten aivojen eri osien täytyy tehdä yhteistyötä. Ja tutkimusten mukaan uuden kielen oppimiseen liittyvä tiedon siirtäminen aivojen eri puoliskojen välillä kasvattaa myös aivokurkiaista, siis on aivojen vasemman ja oikean puoliskon yhdistävä osa. Toiseen kieleen vaihtaminen taas kasvattaa erityisesti harmaan aineen määrää, mikä auttaa tarkkailemaan, mitä kieltä puhutaan ja myös pitää muut kielet poissa. Ja mä oon huomannut, että kun sä et vielä puhu uutta kieltä kauhean hyvin, niin on tosi vaikea pysyä siinä kielessä ja helposti sanoa sanoja jostain toisesta kielestä, jonka osaa paremmin. Eli harmaata ainetta tarvis vähän lisää. Sitten mä löysin yhden mielenkiintoisen tutkimuksen, jonka mukaan lapset, jotka oppii aikaisin toisen kielen, varastoi sen samaan paikkaan aivoissa kuin äidinkielensä, kun taas aikuiset varastoi uuden kielen ihan toiseen paikkaan. Ja mä en ole vielä tutkinut tätä asiaa, mutta mä oletan, että tää on yksi syy siihen, miksi aikuisena on niin vaikea päästä eroon omasta aksentista. Ja tähän liittyy yksi asia, joka varmasti mietityttää kaikkia. Miksi lapset oppii helpommin uuden kielen? Tämä johtuu siitä, että lapsen aivoilla on suurempi kapasiteetti sopeutua muutoksiin, eli ne ihan fyysisesti pystyy mukautumaan, mikä mahdollistaa uusien hermosolujen rakentamisen tai vaurioituneiden alueiden korjaamisen. Tämä ominaisuus valitettavasti vähenee vanhetessa, mutta tämä ei tarkoita sitä, että sä et pystyisi tai että sun ei edes kannattaisi yrittää opiskella uutta kieltä aikuisena. En mene yksityiskohtiin tässä videossa, mutta aivoille uusien asioiden oppiminen on tosi hyödyllistä. Ja useamman kielen puhumisen on monessa tutkimuksessa todettu vähentävän dementian riskiä, joten jo pelkästään sen takia mun mielestä kannattaa oppia uusia kieliä. Eli yhteenvetona uuden kielen oppiminen on kuin lihasmassan kasvattamista. Se vaatii paljon aikaa ja vaivannäköä sekä energiaa, joten syökäähän kaikki hyvällä omalla tunnolla jouluruokia ja nähdään ensi vuonna. Moikka!